Me soitetaan teille vähän bluesia. Soittakaa paranoid. Joo. Yleensä me soitetaankin paranoid, koska jengi aina flippaa siitä, että oh, joo, siinä on hyvä bändi, soittaa aina mitä me pyydetään, joo. Mut nyt aihe on vakava. Ihan oikeesti. Kelatkaa vähän. Kelatkaa miten vakava aihe on kodittomuus. Suomessa, jossa on kylmä, Suomessa, jossa on talvi. Jos teillä on kotiavain, teillä on lukko, teillä on ovi ja ovessa kahva, mistä liikkua. Miettikää niitä, joilla sitä ei ole. Miettikää ihmisiä, jotka nukkuu veneiden alla, ihmisiä, jotka nukkuu toisten parvekkeilla, ihmisiä, jotka nukkuu saunoissa. Ihmisiä, jotka nukkuu pankkiautomaateissa, ihmisiä, jotka nukkuu putkassa, vaan sen takia, koska niillä ei ole mitään muuta paikkaa. Ihmisiä nukkuu rappukäytävissä. Ihmiset on oikeasti paranoideja siellä kadulla. Se on pelottava maailma. Olla kadulla. Mutta se, mitä ihmiset voi tehdä, ihmiset voi olla yhdessä. Ihmiset voi nostaa painoja yhdessä, ihmiset voi nyrkkeillä yhdessä, ihmiset voi mennä uimaan yhdessä, pelata korttia, pelata shakkia. Niin paljon mahdollisuuksia, mitä ihmiset voi tehdä yhdessä. Me soitetaan yhdessä, ihmiset voi soittaa yhdessä. Me ei soita paranoidia. Blues kertoo yksinkertaisista asioista, elämästä, siitä, että meillä on ongelmia ja kärsimystä meidän ympärillä. Eroja, murhia, katsokaa uutiset, kyllä te tiedätte. Blues-musiikki auttaa tässä kärsimyksessä. Peace.